Olen tässä hiljattain lukenut kirjaa, jonka nimi on Pojan sydän löytöretki isän rakkauteen. Päivän kustantama kirja on kirja, joka kannattaa lukea. M. James Jordanin kirjoittama kirja, joka avaa hyvin mielenkiintoisella tavalla. Nimenomaan näkökulmaa Jumalan Isän rakkauteen. Tässä meidän hengellisessä elämässä meidän uskon elämämme hyvin helposti keskittyy usein tekemiseen. Ei niinkään siihen, kuka Jumala on ja mitä Hän on tehnyt, vaan jostain syystä hyvin herkästi se taipuu siihen suuntaan, että me mittaamme itsemme ja toistemmekin tekemisiä ja olemisia nimenomaan erilaisten tekojen kautta. Me tarvitsemme varmasti näissä asioissa, monissa muissakin, sellaista peruskorjausta ja ennalleen asettamista, joka oikeastaan avautuu vain sen kautta, että me saamme näkymän Isän sydämeen, Jumalan Isän sydämeen. Ei vaan tietoa, vaan hengellisen ymmärryksen, jonka Jumalan henki välittää meidän elämäämme. Me elämme oikeastaan jatkuvasti Isän rakkaudesta. Emme ole sittenkään työsuhteessa, ja se on erityisen tärkeää vastoria muistaa, olemme rakkaussuhteessa Jumalaan, jotta siitä ei tule väärällä tavalla työ, jota vain suoritetaan, vaan ydin kaikessa. On se suhde Isään Jeesuksen kautta pyhässä hengessä. Emme tee työtä Jumalalle. Jos niin teemme, tulemme huomaamaan, että täydellinen loppuun palaminen ja romahdus tapahtuu. Vaan Jumala tekee työtä. Rakkautensa kautta meissä ja meidän kautta myöskin sitten toisten läheisten elämään. Meidän ei tarvitse teoillamme ansaita Jumalan rakkautta. Se nimittäin olisi melko lailla vaihtelevaa. Aika harva päivä olisi sellainen, että voisi sanoa, että no niin, nyt tässä on rakkaus ansaittu ja on täysin vakuuttunut, että Jumala rakastaa minua. Hyvin pieniä pilkahduksia varmaan olisi, jos tältä näkökulmalta katsomme. Valitettavasti me usein kuitenkin elämme tämän tyyppisesti. Ja se saa aikaa meidän ihmisten elämässä, sydämessä, arjessa paljon sellaista kuormittumista – jota ei koskaan ole tarkoitettu meidän ihmisten kannettavaksi. Ja siksi Jumalalla on elämänmittainen työ tehdä meissä tätä työtänsä niin, että me alamme saamaan tällaista hengellistä ymmärrystä Jumalan rakkaudesta. Ja mehän puhumme tällaisesta asiasta paljon. ja Tiedämme jotakin määritelmiäkin asialle ja voimme siitä kertoa suhteellisen pitkänkin ajan. Mutta kokonaan eri asia on se omistaa tieto ja sitten toisaalta sisäisesti olla siinä hengellisessä ymmärryksessä, mitä se tarkoittaa. me elämme taivaallisen isän jatkuvasta rakkaudesta joka päivä. Jeesus eli tässä riippuvuussuhteessa isän kanssa jatkuvasti. Hän oli poika. Hän oli poika isälle. Ja meitä myöskin Kristuksessa kutsutaan olemaan poikia ja tyttäriä. Me usein helposti ajattelemme, että meidän täytyy olla kauhean vahvoja ja aikuisia ja riippumattomia ja koittaa näyttää hyvin vahvoilta tämän ajan keskellä. Mutta Jumalan suhteessa ei ole näin. Meitä kutsutaan lapsen omaiseen luottamukseen, taivaalliseen Isään. Olemme Hänen. Poikia ja tyttäriä. Se on aivan erilainen näkökulma kuin yrittää olla kauhean aikuinen, koska aikuisuus nimenomaan nousee myöskin tästä, kun me ymmärrämme Jumalan isän rakkauden. Jeesuksen tunteminen ei tarkoita sitä, että vielä tuntee isän. Ja kaikessa tuntemisessa meidän täytyy vaan uudestaan ja uudestaan laulaa sitä laulua hyvin varovasti. Tunnen suurta Jumalaa vain vähän, hyvin vähän, todella vähän. Mitä pitemmälle elää elämäänsä, niin ymmärtää kuinka vähän häntä tunnen. Mutta kuitenkin riittävästi tunnen Jeesusta, että hän on saanut tulla minun elämääni ja antaa syntini anteeksi ja tuoda sisälle hänen yhteyteensä. Jeesus sanoo, että isä oli hänessä ja teki kaikki ne teot. Usein me pidetään hyvin keskiössä Jeesusta, joka on ymmärrettävä ja tärkeää. Mutta itse asiassa oli Isän teoista kysymys Jeesuksen elämässä. Jeesus sanoi, mitä Isä hänen käski sanoa. Jeesus sanoi siis sen, mitä hän kuuli Isän sanovan: teen vain sitä, mitä näen Isäni tekevän. Jeesus ei ollut siis Isä. Jeesuksen elämä oli riippuvainen Isasta ja hän oli riippuvainen jatkuvasti Hänen rakkaudestaan. Tuntuu ehkä vähän naiviltakin puhua tällaisesta asiasta, mutta se tuntuu, kun tuota kirjaa lueskelin, että se on asia, joka on jäänyt liian sivuun meitä kutsutaan tutustumaan koko kolminaisuuteen isään, poikaan ja pyhään henkeen. Johannes 14,6 ja 6 sanoo näin. Jeesus itse sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse minne. Isän luo kuin minun kauttani. Tässä puhutaan tiestä, joka on Jeesus. Mutta se päämäärä on Isä. Isä on rakastanut meitä niin paljon, että hän lähetti ainokaisen poikansa. Siis kaikesta säteilee, mitä raamostusta näemme, Isän Jumalan rakkaus ihmiskuntaa kohtaan. Jos me katsellaan raamatun historiaa ja tekstejä, niin me voimme nähdä, että kun tuo katastrofi syntyy, jossa ihminen tekee syntiä ja joutuu eroon Jumalasta, hänestä tuli orpo. Hänellä ei ollut yhteyttä enää Isän kanssa. Ja ajattele, siitä kaikesta alkaa näkymään välittömästi isän rakkaus. Isän rakkaus. Hän teki oman kansansa keskellä työtä kaikin tavoin. Siellä oli kuninkaita, siellä oli tuomareita, siellä oli puhtaussäädöksiä että elämä voisi sujua hyvin ja ei olisi sellaista määrää kärsimystä. Hän lähetti profeettoja, hän puhui eri tavoin koko raamatun historian aikana omalle kansalleen. Hän valitsi tuon Israelin omaksi kansakseen ja halusi sen kautta olla puhumassa myöskin muille kansoille. Että on olemassa rakastava taivaallinen isä. Me ihmiset ollaan taipuvaisia katselemaan pääsääntöisesti niitä tuomioasioita, ja meidän Jumala kuvamme värittyy hyvin väärällä tavalla. Ja sen takia meistä tulee turvattomia, pelokkaita. Emme uskalla oikein luottaa itseemme ja siihen elämään, joka meissä on, koska me katselemme sellaista jumalakuvaa, joka ei itse asiassa ole raamatun jumalakuvaa. Joku saarnamies sanoi, kun puhutaan, että Jeesus on tie, hän sanoi, että me olemme juuttuneet tiehen. Emme ole kulkeneet eteenpäin siihen Isän läsnäoloon, rakkauteen, hyvyyteen, siihen hoivaan, jonka Hän on varannut meitä varten. Ja siinä on varmasti oiva viisaus. Kaikki perustuu Isän rakkauteen. Tuo jaa, jota jo lainasin, sillä niin on kuka? Jumala Isä maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Koko Vanhan testamentin ajan uhrikäytäntöjen kautta Jumala sääsi erilaisia asioita, joiden kautta ihminen pääsi aivan kuin siihen kokemukseen, että hänen syntinsä. On sovitettu ja näiden erilaisten asioiden kautta, jota tuossa edellä luettiin. Ja sitten oikeastaan sieltä alkulehdiltä lähtien on kuitenkin se suunnitelma olemassa, että Jumala tulee ratkaisemaan tämän Isän rakkauden kysymyksen ja osoittaa sen sillä, josta tämä ehtoollispöytäkin meille puhuu, että hän lähettää ainokaisen poikansa. Me tiedämme, että miten rasittavaa on, jos puhutaan rakkaudesta, ja se ei sitten missään näy. Ja aviosuhteessakin voi olla, että tuo silloin tällöin aina tulee sanottua, että rakastan sinua mutta toiminta ei yhtään näytä siltä, niin tuota kyllä se vähän pikkusen keposeksi tahtoo jäädä ne rakkauden tunnustukset. Mutta silloin, kun se tulee näkyviin erilaisten asioiden kautta, niin se paremmin menee sinne sydämen sopukoihin. En tarkoita, että se täytyy jotenkin kauheasti ansaitsemisen kautta tai sitä kautta yrittää, mutta että se tulee sieltä sydämestä. Ja Jumalan sydän näkyy Kristuksessa. Kolkatan ristillä. Hän, joka oli täysin viaton, jolla ei ollut mitään syytä tulla ristiin naulituksi. Hän, Jumala isänä, lähettää aino syntyisen ainoan poikansa tähän aikaan. Hän tiesi, miten siinä käy. Hän ennalta tiesi, mitä tapahtuu. Joku voisi ajatella, että kuka nyt niin hyvää ihmistä ristiin naulitsee kuin Jeesus on. Kaikkiaan hänestä pitää. Mutta se ei ole niin, koska ihminen on luonnostaan sieltä, raamatu alkulehdeltä luemme sen, synnin tekemisen kautta joutunut eroon Jumalasta. Hänessä ei ole Jumalan henkeä. Ne on itse asiassa vastakkaiset henget, jotka taistelevat. Ja sen tähden Jeesuskin hyvin nopeasti kolmen vuoden julkisen työn jälkeen joutuu ristiin naulettavaksi. Eikä mitenkään sellaisella helpolla tavalla vaan se kaikkein järkyttävin tapa, mitä roomalaiset harjoittivat tuossa ajassa, tulee Jeesuksen osaksi. Ja kansakin valitsee mieluummin rikollisen vapauttamisen kuin Jeesus Nasaretilaisen. Ristiin naulitse, ristiin naulitse, ristiin naulitse kuuluu kansan huuto. Ajattelee, jos lähetät omasta perheestäsi jonkun sinun, vaikka lapsesi, viemään viestiä jollekin toiselle osoittamaan rakkautta tuolle henkilölle. Ja sitten se lopputuloksena on se, että sinun lapsesi tapetaan. Me voimme pie, vähän päästä ihmisiä ymmärtämään, miten suurta tuskaa, miten suuri hinta se oli Isän Jumalan sydämellä. Hän olisi voinut pyyhkäistä kerralla kaikki sileäksi. Jeesus astua ristiltä alas ja sanoa, että nyt laitetaan vähän toisenlaiseen malliin tämä. Hän olisi voinut kutsua legioonettaan enkeleitä ja laittaa koko paikan tasaseksi, että te ette ole ollenkaan ymmärtäneet, mistä tässä on kysymys. Isän rakkaus pysyi silloinkin, kun hänen ainokainen poikansa on ristillä. Ottaa päällensä kaikki meidän syntimme. Ja hän huutaa siellä eli eli, lamassa paktaani, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit. Sä ajattelet isänä tai äitinä, kun lapsesi huutaa tällaista huutoa. Se on vielä vähäistä ihmisen elämässä, mutta me pääsemme jotenkin siihen tuntemukseen sisälle kun Jumala katselee ristillä olevaa tapahtumaa. Hän katselee kuitenkin meitä rakkaudesta käsin. Amen. Siinä on jotain niin syvää isän sydämen laatua, että se murtaa meidän sydämemme. Ja Tätä on vaikea meidän ottaa vastaan. Mä tiedän se itsestäni. Meillä voi olla läheisten piiristä kokemuksia siitä, että se rakastaminen ei ole onnistunut isän puolelta tai äidin puolelta. Ajattelen niitä sodan käyneitä miehiä ja naisia yhtä lailla. Miehiä, jotka tulivat kotiinsa, jotka kaipasivat vain rakkautta, mutta he olivat kyvyttömiä rakastamaan. Heillä oli perhettä, lapsia ja he kaipasivat vain, että joku voisi rakastaa heitä. Ja he alkavat ymmärtämään, etten koskaan ehkä voi olla sellainen isä, kuin mikä minun tulisi olla. Sen tähden, että sisin oli niin hakattuna rikki noissa sodan järkyttävissä, järkyttävissä asioissa. Ja kuitenkin, he jossakin sydämensä sopukassa rakastivat, ja kuitenkin, me voimme sanoa, että hän oli minun isäni. Vaikka siihen liittyy paljon kipua, huonoja kokemuksia, ehkä väkivaltaisuutta, syvää pelkoa, hän on kuitenkin minun isäni. Ja se on surullinen asia, kun emme voineet saada ehkä siinä tilanteessa niitä asioita, jota isältä yleensä saadaan. Tavattoman surullista. Ehkä sinä kannat tänään täällä ja olet koko elämäsi ajan kantanut tällaista syvää surun taakkaa, jonka olet ovelasti ja hienolla tavalla paketoinut ehkä sinne sydämen syvyyksiin, ja se on ymmärrettävää, jotta vain selviää, jotta vain selviää, mutta on vain yksi tie, joka voi avata meidän isän ikävämme sydämemme kaipauksen, on se, että Jumala isän hengellisen tuollaisen kokemuksen kautta saa nähdä, me saamme nähdä hänet ja me saamme ilmestyksen Jumalasta isänä, joka rakastaa meitä. Meidän ei tarvitse ansaita hänen rakkauttaan. Uskon elämän uusi ulottuvuus alkaa siitä, minkä Jeesus on tehnyt meille mahdolliseksi. Otamme vastaan isän rakkauden. Tiedän sen kokemuksesta, että kun ei tiettyjä kokemuksia asioita ole äidin tai isän puolesta, meihin muodostuu sellainen muuri, jolla me suojelemme itseämme sen tähden, että tekisi liian kipeää, jos avaan sisimpäni ja jälleen aivan kuin koen sen vastaavan hylätyksi tulemisen. Ja siksi me olemme erittäin varovaisia rakastamaan ja antamaan myöskin rakkauden tulla meitä lähelle. Mutta mä uskon, että jos jotakin niin tämän ajan keskellä Jumalan seurakunta tarvitsee tätä uutta ilmestystä Jumalasta isänä, rakastavana isänä joka luo niin syvän turvallisuuden sinun elämäsi ympärille että sinä alat kokemaan uutta yhteyttä isän kanssa joka rakastaa sinua hän ei koskaan lyö sinua hänen sanansa ei koskaan pistä sinun elämäsi sillä tavalla että miten me maalliset isät saatamme kohdella Joskus omia lapsiamme. Ei. Sä voit olla vakuuttunut, että se isän rakkaus ei koskaan petä. Jumala ei tule meidän keskellemme, kun puhutaan herätyksestä sen tähden, että me opetamme kaiken oikein raamatusta, vaan hän tulee ja hänen läsnäolonsa korjaa opetukseen. Se on mun mielestä hienosti sanottu. Jumala ei tule meidän keskellemme sen tähden, että opetamme kaiken oikein raamatusta, vaan hän tulee ja hänen läsnäolonsa korjaa opetuksen. Se kertoo siitä asiasta, että Jumalan sanaa voidaan ymmärtää vain Jumalan läsnäolosta käsin oikein. Jumalan läsnäolosta käsin oikein. Isän rakkauden kokemisen läsnäolon puolesta, kun meillä tulee näkymä siihen, me alamme ymmärtämään, mistä Raamatussa on kysymys. Ja se ei ole vain meidän elämämme tuomari, joka aina vain seurailee, mitä virheitä taas on tehty. Niitä tulee joka tapauksessa hurja määrä. Mutta meidän pitäisi olla vakuuttuneita siitä, että Jumalan Isän sydän rakastaa. Voi miten moni mies tässä ajassa maksaisi suuren omaisuuden, jos saisi palautua sellaiseen hetkeen, jossa oma isä olisi edes yhden kerran pysähtynyt ja kysynyt, poika, mitä sinulle kuuluu. Minä olen ylpeä sinusta. Tai samoin nainen. Voi miten paljon meidän sydämemme on jäänyt kaipaamaan. Ja niin me saatamme koko elämämme juosta etsimässä isän rakkautta tai myöskin äidin rakkautta yhtä lailla koko elämämme ajan. Voi kumpa joku vain rakastaisi minua. Että on ei tarvii suorittaa, tehdä, yrittää ansaita, vaan että joku rakastaisi minua sellaisena kuin minä olen. Näitä asioita Jumala haluaa uskonnolla avata meidän sydämemme. Me voimme puhua evankeliumista, mutta meidän tulisi jotenkin antaa mahdollisuus, kun ihmiset tulevat, että he alkavat elämään evankeliumista. He ovat suhteessa isään. He kuuntelevat, mitä isä sanoo. Ja raamatun sanan kautta Jumala puhuu ja pyhä henkisen eläväksi tekee. Me kuulemme sieltä Jumalan puhetta. Me olemme elävässä suhteessa. Ja me alamme ymmärtämään, että Jumalan viesti on hyvin toisenlainen kuin se, mitä esimerkiksi meidän elämämme historian tähden me kannamme sisimmässämme. Ja mitä enemmän pyhä henki saa Aivan kuin mur, läpi murtautua sen meidän sydämemme kivun ja, ja seinämän lävitse, me alamme tulla vapaiksi. Ajattele, miten mukavaa on astella tuolla ja mennä kotiapäin ja sanoa, että joka askeleella, että Isä rakastaa minua. Hän on täydellisesti hyväksynyt minut Kristuksessa. Hän on antanut kaikki minun syntini anteeksi. Eilenkin tekemät syntini. Hän on antanut anteeksi. Isä on ylpeä minusta. Hän haluaa puhua minun elämääni. Hän tahtoo antaa ilmestyksen hänen rakkaudestaan niin, että siitä tulee hengellinen kokemus. Ja silloin me saamme nähdä, että meidän lähellämme on helpompaa olla, kun me elämme isän rakkauden valtaamina. Isän rakkauden valtaamina. Tämäkin on mielenkiintoinen tuttu sana, kun sanotaan Matteus 6 ja 6. Kun sinä rukoilet, mene sisälle huoneeseesi, sulje ovesi ja rukoile sitten isääsi. Siis meitä on kutsuttu rukoilemaan Isää, ja Jeesus sen vielä sanoo. Rukoile Isääsi. Meitä on kutsuttu myöskin palvomaan ja kunnioittamaan Isää. Ja me olemme tehneet sitä Pyhän Hengen ja Jeesuksen osalta niin, että tuntuu, jos alkaa nyt, että Isä palvoo sinua, niin ohitako nyt Jeesuksen, että, että menikö niinku, niinku ihan synnin puolelle, niin harvinaista se on. Se meidän Isäsuhteen ymmärtämisen osalta. Ei siinä mitään väärää ole, kun me palvomme Jeesusta ja ylistämme pyhässä hengessä koko kolminaisuutta. Tulee aika ja se on jo nyt, jolloin kaikki rukoilijat rukoilevat, tai toinen käännös sanoo, palvovat Isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia rukoilijoita Isä tahtoo. Vieläpä Isä tahtoo. Ja se palvonta lienee jotain sellaista, jossa Jumalan läsnäolo tulee niin eläväksi, että siinä ei oikeastaan omia ajatuksia, omia sanojakaan paljon tarvitse. On hengen yhteys. On hengen yhteys isän ja pojan, isän ja tyttären välillä. Ja meidän luontainen reaktiomme siihen. Me vain ihailemme isän suuruutta ja rakkautta. Ei sitä tarvitse pakottaa. Oikeastaan ei ole kysymys meidän suhteestamme isään. Vaan me astumme, kun me menemme, tulemme uskoon ja me astumme Jeesuksen suhteeseen isän kanssa. Koska me olemme Kristuksessa me olemme siinä samassa suhteessa. Ja Jeesus sanoo, että, että kukaan muu ei tunne isää niin kuin hän tuntee. Ja myöskin ne, joille hän sitä ilmoittaa. Eli Jeesus haluaa avata meille näkökulman myöskin isän rakkauteen. Hengen täytöys merkitsee sitä, että me saamme ilmestyksen pyhän hengen läsnäolosta. Ja kun me koemme jossain yhteydessä pyhän hengen läsnäoloa, me alamme ymmärtämään ja aistimaan, että nyt pyhä henki toimii. Meillä on näköala Jeesuksesta, hän on meidän pelastajamme, mutta onko meillä näkymä isän rakkauteen, joka on kaiken takana? Isän rakkaus. Ja mä uskon, että Jumala tänään tässä kokouksessa haluaa nimenomaan isänä sinua puhutella nainen tai mies, tyttärenä, ää, poikana ja tyttärenä, rakas poikani, rakas tyttäreni. No mitä nyt tällaista minuun päin, ja laitetaan usein torjunta, mutta se sinä olet. Nyt ollaan viimeisellä sivulla. Isän tunteminen ei ole vain teologinen asia. Vaan kun isä tulee hengellisesti todelliseksi sinun sydämellesi, silloin alkaa avautua se, mitä on isän rakkaus. Jos me saamme, jos minä saan kokea tätä hengellistä ymmärrystä avautuvan, ja koko seurakunta saa tulla siihen ilmestykseen pyhässä hengessä. Arvatkaa, onko sillä tarvetta tässä ajassa eri ikäluokissa. Jumala haluaa ilmaista itsensä. Isänä. Ja vaikka tuossa katiojen valmiudessa lähtee, niin vietetään ihan pieni hetki. Ihan pieni hetki tässä isän kasvojen edessä. Kuule hänen sanansa. Rakas poikani. Rakas tyttären